Salaoja-keskus on salaoja-remonttien ja sadevesijärjestelmien erikoisasiantuntija. Yli 20 vuoden kokemuksella tarjoamme asiantuntevaa palvelua niin taloyhtiöille kuin omakotitaloillekin. Ammattitaitoinen henkilöstö ja kokenut työnjohto takaavat nopean ja luotettavan remontin, joka hoidetaan alusta loppuun huolellisesti ja sovitussa aikataulussa. Voit luottaa siihen, että kanssamme projekti sujuu vaivattomasti. Tarjoamme täyden avaimet käteen ratkaisun, joka kattaa kaikki vaiheet, mukaan lukien lopputyöt asennuksineen ja maisemointeineen. Mä oon Korve Räne ja asun isohkossa omakotitalossa Tampereella. Meni muutama päivä ja kaverit tuli kaivureineen paikalle. Kaivuvaiheet oli tietysti kaikista rankimpia, kun oli talvi ja kova pakkanen. Keväällehän jäi sitten varsinainen mullitustyö. Erittäin mielenkiintoista. Mulla eläkeläisenä oli hyvin aikaa seurata kavereiden touhua ja isäntä Manu kävi usein katsomassa, että eteneekö sovitulla tavalla. Mutta hyvin se eteni ja tämänkin ikäinen talo, ei se kestä sitten, jos alkaa tulla kosteutta ja vettä sisälle. Tulee aika paljon isommat remontit. Salaojat ohjaa hulevedet ja sateet isompaan ojaan. Lopputulos näyttää erittäin hyvältä. Kyllä suosittelen Pirkanmaan Salaoja-keskusta. Luotettava, osaavat ammattilaiset ja tekee sen, mitä on sovittu. Joo, mä oon Jukka Aro. Mä toimin tässä asunto-osakeyhtiö Pirkkalan Suupan hallituksen puheenjohtajana ja olen ollut tässä roolissa nyt useamman vuoden. Tämä meidän taloyhtiön salaoja-remontti toteutettiin niin kuin 2 vaiheessa sillä tavalla, että varsinainen työ tehtiin salaojiin viime vuoden syksyllä, hyvin myöhään vuoden loppupuolella. Ja sitten talven jälkeen tehtiin viimeistelytyöt, eli siivottiin paikat ja Salaoja-keskus sitten viimeisteli myöskin noin nurmialueet. Ennallistettiin toisin sanoen niin kuin sovittu oli. No, Salaoja-keskus tuli valittua sen takia, että tehtiin tällainen niin kuin kokonaistarkastelu ja päädyttiin Salaoja-keskukseen oikeastaan niin kuin parista syystä. Toinen, ehkä kaikkein tärkein asia oli se, että me saatiin erittäin ammattitaitoinen kuva työn laadusta, referenssien ja sitten Salaoja-keskuksen edustajien täällä käymisen aikana. Ja totta kai toinen merkittävä tekijä on tämmöinen hinta-laatusuhde, jotka vaikuttaa sitten valintaan. Tilaa maksuton kartoitus.